Suomen turvapaikkapäätökset ja menettelyt eivät ole kaikilta osin kansainvälisten ihmisoikeusstandardien tai sopimustenkaan tasolla. Viime aikoina on noussut esiin monia kysymyksiä, kun eurooppalaiset kollegat ovat tehneet päätöksiä, joissa kieltäytyvät palauttamasta Suomeen turvapaikanhakijoita, jotka voisivat täältä joutua pakkopalautetuiksi esimerkiksi Irakiin tai Afganistaniin. On erittäin huolestuttavaa, että eurooppalaisessa oikeusperheessä epäillään Suomen turvapaikkamenettelyjen ja päätösten juridista oikeellisuutta ja myöskin sitä, miten Suomi noudattaa ihmisoikeusvelvoitteitaan turvapaikanhakijoiden suhteen. Surullisia, erittäin traagisia tapauksia ihmisistä, jotka ovat joutuneet vainon kohteeksi pakkopalautusten jälkeen tai tapetuiksi, ollaan kuultu viime aikoina. Tällaiset tilanteet pitäisi tietenkin pystyä välttämään. Vuoden 2016 jälkeen Suomessa turvapaikanhakijat eivät ole saaneet ensimmäisessä puhuttelussaan käyttää enää oikeudellista avustajaa. Oikeudellisen avustajan käyttäminen on kuitenkin perusihmisoikeus haavoittuvilla henkilöillä, joihin esimerkiksi turvapaikanhakijat suurimmaksi osaksi kuuluvat. Se, että tämän jälkeen kielteisiä päätöksiä ja pakkopalautuksia on tullut enemmän jo itsessään osoittaa, että eurooppalaisilla kollegoillamme on tosiaan syytä huoleen ja niin meillä suomalaisillakin pitäisi olla.